Joo, sitä krääsää on kyllä Lapkolla aika paljon, mutta se on jotenkin, en mä tiedä miksi se on mennyt siihen. Ehkä just sen takia, kun meitä kiinnostaa se jotenkin se sellainen konsepti asia ja visuaalisuus nyt yleensäkin, niin sitten onhan niitä kaikki. Meillä on pikkuhousuista selkälippujen kautta johonkin rintanappeihin varmaan kaikkea tehty jossain vaiheessa, mutta kai se T-paita, logo-paita on jotenkin se kaikkein kuitenkin sellainen niin hyvässä kuin pahassa se juttu, mistä me niinku tunnetaan. Musta tuntuu, että se on se isoin sinkku, mitä meillä on koskaan ollut, on kuitenkin se logo. No niin, mä unohdin. Kato, tästä tää on niin helvetissä, niin mä unohdin. Joo, siis sitä mäkin. Mä en ole itse asiassa maistanut sitä olutta vielä. Siis mikä on silleen, täytyy myöntää. Vaikka se on ollut pitkään tässä nyt, tai koko rundi oli saatavilla. Se oli, ja se on ollut menestys. Ihmiset on jotenkin, musta tuntuu, että se on tietynlainen jengi, jos ne ajattelee, että okei, että tuossa olisi tuonne teepaita, se maksaa ton ja ton verran, onpa se kallis. Mutta sitten jos pari tiskillä on olutta, niin sitten kolmen oluen hinnalla saisi teepaidan, mutta ne ottaa mieluummin se kolme olutta. Mutta tällaista tämä on. En mä tiedä, ehkä kertoo meidän faneista sitten enemmän, että olut maistuu. Mutta joo, Freedom Olut. Sitä on käsittääkseni vielä vähän jäljellä kesäksi, että jos jengi haluaa, niin sitten festareilla pääsee vapautumaan. Mutta se oli jotenkin mun mielestä toi olut homma on silleen nurikuurina, kun mä jotenkin ajattelin ehkä, että siis se toi tonne niinku illusorinen tila, että et juomalla vapaudutaan, tai jotenkin tää vapaus, niinku freedom, okei, okay, että et vedät lärvit, niin sit sä oot jotenkin silleen vapaa, vaikka ehkä se menee just niinku toisinpäin, että silloin sä et nyt ainakaan ole mistään vapaa, mutta ehkä se oli just myös vähän tällainen ajatus, että miten ihmiset sen sit ottaa, tajuuks ne tänne.